Ja nyt sitten ravelua. Elikkä kehässä Elikkä kehässä on 3 erinomaisen saanutta koiraa. Jokaisessa koirassa on omat hyvät ja omat huonot puolensa. Mutta nämä ovat 3 erinomaista urosta. До этого класса я затруднялся сказать, какая хвала у кавказских вообще более признана хорошая. Tähän mennessä, erityisesti kun katsottiin päätä, niin ei ollut mitään sellaista niin varsinaista hyväksi kaukkeripääksi mainittavaa päätä. Nämä koirat ovat oikeanlaisempia. Kaikki 3 ovat toivottua tyyppiä. Ja sitten jokaisesta koirasta nyt sanotaan erikseen. Eli kolmanneksi tänään sijoittuu 249 tuolla. Hänellä on isoin pää. Se on oikealinjainen. Hyvät, tummat silmät ja tiivet silmäluomet. Kyseinen pää saisi suuremman ilmeikkyyden, jos silloin olisi myöskin mustempi maske. Mutta tämä on puhtaasti esteettinen huomautus. Eli se maski, mitä hänellä on, se on hyvä. Ja niin kuin tämä huomautus, että voisi olla mustempi, niin se on vain tällainen niin esteettinen huomautus. Se on kookas, luustokas, täysin itsevarma, erinomaisesta fyysisestä kehittynyt ja erittäin hyvässä kunnossa näyttelyä ajatellen. Kiitokset omistajalle. Eli miksi se on jäänyt sillä tilalle? Sillä on pitkät ja niin hyvät eturoajat. Mutta takaraajoissa on kohtuulliset kulmakset ja kohtuulliset varsien pituudet. Ja liikkeessä se näyttäytyy. Eli takatyöntö on hieman heikompi kuin eturaajon liike. Mutta koira on silti erinomainen. Ja jos niin kuin muita koiria kehässä ei olisi, niin hän olisi toki voittanut. Ja koiralle annetaan SA. Onnittelut. Второе место. Kakkoseksi sijoittuu 247. Оценка отличный сертификат. Saa myöskin SA:n. Эта собака имеет более превосходную заднюю часть. Tällä koiralla on parempi takaosa. Я бы хотел более крепкую спину. Tuomari toivoisi vahvemman selän. Но это очень интересный кабель. Mutta uros sinänsä on varsin mielenkiintoinen. Он широкий,
глубокий, Se on leveä, syvä, костистый, luustokas. а с головой один маленький нюанс – сыроватый губ. Päässä yksi huomauttamisen varainen asia on se, että huulet ovat hivenen löysä. Это не влияет на его рабочее качество. Se ei vaikuta sen työkykyyn. И я бы сказал так, что он в принципе очень покорный, послушный, но хозяин излишне осторожничает. Että koira tuomarin mielestä on varsin tottelevainen ja esittäjä on ehkäpä liian varovainen. Он подчиняется хозяину, я это вижу. Ja niin kuin tuomari näkee, että koira tottelee esittäjää, И просто нужно заниматься. mutta niin kuin pitää sitten enemmän harjoitella. Поздравляю. Onnittelut. Ja sitten ykköseksi tulee 248. Как я знаю, этому кобелю 2 года с небольшим. Eli kuten ollaan sanottu, niin uros on reilut 2 V vanha. Он выше среднего для кавказской овчарки роста. Hän on keskikokoa suurempi, Он не громадный, mutta se ei ole liian iso. но как раз такого размера, который в принципе является самым работоспособным. Mutta hän on sen kokoinen, mitä voidaan pitää optimaalisena työn kannalta. За счет отличной шерсти он кажется широким, Erinomaisen turkin myötä se näyttäytyy hyvin leveältä, но по возрасту у него еще достаточно широкая грудь. mutta ikäiseksen hänellä on vain riittävän leveä rintakehä. Я уверен, что он останет шире. Iän myötä se todennäköisesti tulee leveämmäksi. Он имеет отличный костяк, Sillä on erinomainen luusto, прочные связки, vahvat jänteet, здоровые суставы, хорошие суставы. Sillä on terveet nivelet Очень хорошо, продуктивно двигается. ja hän liikkuu varsin tuottavasti. Я специально просил вначале идти медленным шагом. Eli koirien kilpailuluokisella tarkoituksella pyydetään alussa kävelemään niin kävelyllä. Это очень важно, потому что некоторые кавказские овчарки спокойным шагом идут отдельно передний и отдельно задний часть. Se on varsin tärkeä, koska kävelyliikkeessä niin jotkut kaukkarit, niillä etu- ja takaosa liikkuvat toisistaan riippumatta. Теряют баланс. Ja sitä myötä menettävät tasapainoa. Все три собаки в ринге сохраняли баланс на любом темпе на медленном шаге. Kaikki 3 koiraa säilyttävät tasapainoiset liikkeet sekä kävellen että ravilla. Но баланс у первого был самый лучший. Mutta ensimmäiseksi sijoittuneella koiralla tasapaino oli kaiken paras. На всех темпах он был самый продуктивный. Se on niin sen liikkeet oli parhaimmat kaikilla nopeuksilla. Говоря о лучшей голове, я тоже хочу отметить недостаток. Я хотел увидеть у него более темные глаза. Puhuttaessa päässä, niin kyseisellä koiralla toivoisi tummemmat silmät. Оценка первая, отлично. Ja koira saa ykkösen ja SA:n. По одному тогда фотографироваться. Eli nyt sitten kuvausta Второе varten, место. niin yksitellen tulkaa tänne. Потом первое. Eli tässä on tällainen. Eli numeron eteen. Huomio. Äästelykentän oikeanpuoleisesta etureuvosta alkaa ihan muutaman minuutin päästä tottelemaan. Kolmannes. Luoteisuudenmaan käyttökoirat esittävät ensin palveluskoiraliikkeiden tottelevaisuusosion ja sen jälkeen suojelusnäytöksen. Tervetuloa seuraamaan. Nyt sitten kähän ulkopuolella. Palaa niska. Pulla. Aivan punainen. Ihan tuli punainen.
Laitetaanko teippiä?